raha kytkemä vaihteen silimme ja sitten lähe. We go, metsän we go, forest we go. Oh yeah, hiialahoi. Vaarilla oli. Lasit kirkasto kun lämpii tuonne, ruppavat kirkastumman. Kaikki selviää nyt. Everything's going to be alright. Music plays forever. Tässä melkein tuosta mennä tuonne keskelle ja kahdella kadalla ietiä sieltä, onko teillä ietiä saada? Katsellaan, onko ietiä. Tää hirveesti on tuossa. Tuossa se nyt, niin tuota. Heitäpäs tuolla tavaa. Mutta vähän tuon, niin se mennä mukavasti kiääntyy, mukavasti. Tuolla kohti tuli. Perkele, että mä oon vähän lempempi on kuin massikkanut sen renkahen osalta, niin se jo pyyhkäs jo nuo rengat niin tota rasva-apinalla niin tota puuta. Tuo pitää kuvaa, mutta muutenkin kyllä ihan tuossa. Nyt voitais panna se rasva-apinalle tuo. Rasvainen apina. Silloin oli piällä. Se on tuossa sähkölinjan varressa, niin on nyt jo ottaa kyllä pois sitten. Tää on vaan sahalla kuvattu tuo. Olis nelonen. Vettä on noussut tiellä. Kävi se hirmuinen rapina, jos ihmisen olisi apina. Tämä tällä ryhmintävaihteella hyvin kovasti kyllä menee. Nelonen on nyt isoin vaihe eikä tämän kovempuun. Ei se metässä käsittää mitenkään. Metsäajo ei ole ralliajoa. Ihmiset kuulkaa minun huutoni ainoa. Huutoni ja tuskani ihmisille. Kävi se hirmuinen rapina, jos ihmisen olisi apina. Ehkä pikkusen laittaa isompaa vaihetta, on voit vähän mennä jo. Kävi se hirmuinen rapina, jos
ihminen olisi apina. Kumpata, katatatta, kumpatitatta, kumpatitatta. Täällä on pari viikon takaiset puut, ei oo vielä karanneet, ei oo juosseet pakkoon tätä. Eiköhän tässä nyt kannattaisi edetä. Mitään tuollakin on tuolla perällä. Tästä tuolta peräreijästä en kaivu puu peräreijästä. Se on kiviä, mutta vaikka mitä on helvetti. Köyhän eissä on kiviä. Ihminen olisi apina. Kävis hirmuinen rapina. Seiväskankin olisi persereijässä. Tittatatiita. Jännekin pitää tuonne perukkoja. Noin tuolla on ne yhdet puut perke. Me se hirmuinen rapina, jos persereijässä olisi seiväskanki. Mitenkä? Mulla on vähän liian tätä väliä tänne suunniteltua. Suvi mieti jättä, suvi. Tästä nuo perkeleet käyvä. Helvetti kun ne. Se tulis tuolta päin. Saattais eiken paras olla. Näistä tien niin. Näkään tämän niin tuota. Hirmuinen rapina. Älä nyt kuovu, hyvä mies. Älä kuovu. Näin minä tien ehkä. Keräilen nuo, minä tästä otan näitä. Kettyjä ei oo, mutta eikä vielä tarvitteiskaan, koska tuo ihan sula on tuosta alla. Hirmuinen rapina, jos se ei vaskankin olisi perhereijästä. Tittata tiitaa, tittata. Tuosta minä pääsen sitten peruuttamaan tuonne. Luo otan tuosta ja niin minä se myöten. Se myöten. Ihminen olisi apina. Eikö ajaisi viiakilla, jos ihminen olisi apina? Puissa. Ei ajettais puita viiakilla, vaan viikuttais puissa tällä hetkellä. Saatana. Toisistamme etsisimme tuota. No, mannapas hydraulikka vielä pelloon paremmin. Huomattavasti paremmin. Asiantuntijat suosittelee hydrauliikan vielä olloon. Kuormaimen toiminnan parantamiseksi. Näinkin on huomenna monasti toimii paremmin kuorman kuin hydrauliikka traktorissa pian. Paljon helpottaa kuormausta. Lähes kuormausta kuin itseksi. Ihminen olisi apina. Ne on kasa kuituja. Kuituja tekemään. Taitaa olla nätisti 3 metristä. Ihminen olisi apina. Ihminen olisi apina. Ihminen olisi apina. Tässä joku aluskasvillisuutta taas lähtee. Ei sitä ne ei ota ehkä tuota aluskasvillisuutta. Otetaanpas pelkästään tuo kuituja tekemään siitä. Otetaanpas se kuitu siitä. Kuitukyy.
kuituja tekemään. Hirmuna rapina, jossa ei vaskanki olisi perreijättä. Nyt vois laittaa ton ryömintävaihteen päälle, ryömitän. Let's grow, grow, grow gear, nyt on grow gear. Vähän liian pientä vastu. Onpas tuonne. Tuu nyt. Growl gear pitäis semmonen tehdä, jos ajettais vaan pelkästään tuolla ryömintävaihteella. Semmonen ohjelma se olisi mukava. Tuhanset, satoja tuhansia katsojia on sille. Kautta maapallo. Growl gear. James Main palaatko sinne. Meihän on tuo Captain Sloan, niin tuossa hän pitäisi ehdottomasti olla mukana ohjelman teo. Niin, kyllä, ei ehkä. Ehkäpä te olette kaikki väärässä. Kyllä se näin on, ei se on niin. Joo, kyllä. Rutalle heitte pientä pois, perkele. Nääntyy, tämä on tämä viijetin lämmityslaite niin valtavan tehokas. Pieltään pois jolla ihmettavalla kutaalleen. Onkohan mulla muuten puhelin? Home. Onko mulla muuten puhelin matkassa? Mahelin pukkassa. Perkele, ei tää ole, vai onko? Ei joo. Paskakasa jätti pois. No näin. Näähän se mä. Apina. Ihminen olisi. Ihmisellä olisi heinäsevässä perseessä. No, älähän nyt rodeon aloittaa perkeleen, jotta minä sitä. Hirmuinen rapina. Eipä jos oltais apinoita, niin iettäis viiäkin. Ne apinat vaan haaveilla on sille, että ei sitä. Helvetti, meidän se on vaan siellä kiikuttavaa puissa, eikä saa ajella viiäkin. Ikuinen haave on apinoilla ajella viiäkillä. Tuleeko se täyttymään koskaan? Kovemmin kuin ketään koskaan. Perkele. Hirmuinen rapina, jos heinäseiväs olisi perseessä. Tarararararara. Huppati hupitati huppoppaa. Perjantai meitä nyt lohtuttaa. No, eläke. Ei kummaisilta pankoilta minä kuvahen. Tuo etumaiset pankot, keekä se nyt vinkuu sinne, vinkuu Wilkins perkele. No on kyllä lahoutuu, perkeleen paska! Käsjarru oli piällä. No helvetin lusva piät. Saatana pitäis kirves olla sillä hakata piätä. Lusva piät. Idiotti helvetti. Lusva piät.
Jääkö siihen yksi kuitu tai siihen vielä pilikä? Ei niä oikein, traktori on kenolla. Ei niä perkele. Yksi kuitu siihen jää. Märtä nyt sitä. Perkele. No ei se, ei lähe. En lähe minä. Erikseen nostat, etkä osu muita. Perkele. No, onpas se nyt. Lypsättä. Nyt se kyllä. Lypsättä kahtoo viimeisen perkele. Perse silmä. Saatana kun tällä on vielä puurassa nuo lasi. Mikä sieltä lähti? Se on perkele aluskasvillisuutta tuo. Ei se ollutkaan tuo. Nyt kun teiltä ei niä oikein vielä. Traktor vielä kenollaan tuonne päin, niin jääpä siinä mihin. Aluskasvillisuutta oli tuo. Tai tuo lattusta. Jääpäs pois siitä, jääpäs. Jääpäs siinä isi maille vielä. Tällä kertaa valinta ei kohdistunut tein. Vispa pieno. Mitäs jarru kanssa nyt saatana? Visva apina. Semmonen apina pitää olla miin. Mies on api. Mitäs nyt mennä? Se on kyllä kuiva, mutta tästä se ottaa sitä kyyti. Ei, onko tuo kuiva? Taas selvee. Perkele, kun on. Laitetaan vielä vettä sattoo saatana. Tää lähtee turpeet kaikki mun. No? Seipäitä on siinä seiväs kanki ja perkele, jotta myökkillä elää lähes sinä. Seiväs on niin tarkasti siinä, jotta kyllä se jäi eteen. Perkele. Ihme touhua saa. Yritäpäs tuota, jos erikseen yrittäisi, niin et saatanaa muuten. Mehän en nyt sinne. Eihän nyt sinne. Visva apina, perkele. Enkähän tässä nyt ois paras. Tietys nämä ottais tästä ensin. Ja on sitten tuolla vähän eteenpänä. Ottais nämä tästä kyytiin ja noin perruttaa sitten mennään tuonne ja sitten minä tuolta tien varresta otan siellä kuituja tekemään. Mä näenhän nyt elä souvassi. No sitten tuolla, mutta tuonne minä en nyt. Minä käyn vajolla kärrillä sitten. Ja minä sitten, minä nimittäin en pääse täältä sitten suoraan. Minä nyt pääsen suoraan. No tuolla on mitään, tuolla on ja sitten on tuolla eteenpänä. Mä toisessa tilaa different situationissa ajan ne otan sitten. Ihminen olisi apina.
tuo aika kuivan näköinen on kyllä tuo. Tuo yksi kemppi tuossa. On mukava kuorman pohja. Sitten minä jantutan tuosta tien varressa. On niitä koivuja siellä ja mukava kuorma tullut. Huomenna otan sitten kerralle no muusit. Koivu kuituja tekemään. Mene nyt siihen kuorma. Hirmuinen rapina. Seinässä eivässä olisi persereijässä. Ei ihan tullut vanikko. Ei tullut ihan renka alla on minä annoin tukevasti. Mäntökuituja on se. Mäntökuitu saisi ihan tuossa reunassa olla, niin siitä älyväistä. Sopivasti on lunta noissa, niin mäntökuitukin on samannäköisiä kuin kuuskuijut. Minä nuo voisin ottaa tuosta. Mitenkäs tässä nyt olisi paras tässä edetä tässä
parhaat tulokset. Joo, minä kun ajan tuonne ja sitten peruuttaa tuolle uralle. Tai tuolle pisto. Niin se on. Nyt vois laittaa ton lumpi. Nelosen. Vähän liian hias on jo pakittamisen tuo. Missä asti niitä oli niitä kuituja sen? Kuituja tekee. Se asti niitä on. Äskehän kävi ulkona kahtomassa. Onko niitä mitään? Mitenkä etäisenä? Osa oli kyllä tässä semmoista, jota minä vaan raivasin. Arg! Raivata. Joo, tässä ei oo kuituja. Tuo on tuo. Mikähän on tuo? Tuo on tuo. Mikä tuot helvetin tuo? Puuto. Joo, ei siinä oo tossa, kun tota minä raivasin vaan. Ei siinä oo kun nuo kuijut on vaan sein. Kuituja, kaksi kuitua on tuossa. Sitten on tuossa kasa. Millä se on tämä asia? Sellainen rapina. Jätti, oli apina. Ei olla se vaskankin perseessä. Huppati täti huppa. Ihminen olisi apina. Ei olla apinoita. Sepäskankin perseessä. Kylläkin. Ei olla apinoita. Nuo otto tässä ja nuo tässä situationissa. Sitten minä lähden tuota otan tien varresta ne ja tullo ihan nätti kuormas. Kyörmä tullo. Very much indeed kyörmä. Montako? Tai joku pari kuitua alas. Ei, on siinä kolo. On jo vähän tuo lumio. Lumio painanna niin. On kyllä tuo.
Ei olla apinoita, vaan ajetaan viiatilla puita. Hienompi on se homma. Lypsäs siinä, perkele. Ei olla apinoita. Myö! Vajetaan vietillä. Myö! Siinä hässäkkä. Vähän eri kulmista tulloo puitua, niin ne jättä semmoseen hässäkkä. Ja tuijot on ihan mukavia tehdä, mutta se on vaan kuormoaminen sitten. Että puihin välissä taitella niitä täällä. Ja hirveästi kehtois kolohin jatkaa noita jäljelle jääviä puihin. Muuten tuo on tuo pitkä kuitu kyllä, niin se on ihan hyvä. Tulloo tuota, en tuon mennä kuormaanko asettuvan. 3 metristä on tässä aika paljon. Pitkä kuitu mä en oo sitten sinne aseet. Tuo on jo aluskasvillisuuttakin sinne maan. Hyvää kuituvaa täältä kyllä tullut, ei sinne mihin. Perkele! Älähän mä ne ohi sieltä. Ihan tuohon. Ja kun ne nyt kaikki tuli, ne päätäis olla kaikki siihen. Tuon se. Joo. Näin mitten, kun tuossa on vielä nuo pari, otetaanpas ne. Nuo pari. Nää tuolla on, nää huomenna tulen tuolta uralta ja sitten perruttaa. Tuolla uralla on tuo pistoura, siellä on nimittäin puita. Näin tästä en pääse sinne. Ja
kahtoten sen sitten. Nyt minä otan nuo ja sitten tuota tien varresta koivun. Rallikka kytkemä pois. Eihän sii. Nyt lähdettiin sitten tien varteen. Otan sieltä sitten kuorman täys. Nyt vois laittaa tuon. Mennäkö tämä nyt liian hittaaksi tämä? No jalaka jo. Nosto ihan kiinni. Ei me olla apinoita, vaan ajetaan viiatilla. Hienoa on se. Hienoa on se. Ei olla apinoita, vaan ajetaan viiatilla. Huita, huituja tekemään. Ei me olla apinoita. Ajetaan viietillä. Pehmyttä on kyllä. Voit kyllä pikkusen isompikin vaihe olla pannapas nuuri. No, älähän nyt noin kovatille. Ei mä olla apinoita, vaan ajetaan viietillä. Mullakin on nuo pitää peruuttamalla, minä huomenna kerren nuo. Mennään kuitenkin tässä kuormakäynnissä aina aikoo, ei hyvin monta kuormaa kerki huomu tuimaan ei kerki, kun on tuota. Ei me olla apinoita. Ajetaan viiatilla. Tuossa ruppee nimittäin upottaa. Vettä on jo tuossa. Kovia maitahan ei tästä nyt monta kuormaa tarvitsisi ennen kyllä aiokkaan. Siinä mielessä. Siinä on semmonen notkelma tuossa, niin siinä on vespatse. Ja päästään kyllä toistakin kautta tuolta. Ei tästä ruppee takkuvammaan, niin tuolta toiselta kautta aio se. Ikijäkki. Ei me olla apinoita. Ajetaan viietillä. Nyt otan tuolla oli niitä koivuja. Pannaanpas vähän isompi pykälä, parempi pykälä pää. Mennään vähän liukkaammin tämä pakitus. Liukkaammin, paukkaammin likitus. Tuohon jäi no on noita lahoja koivuja, noilla ei ehkä ole oikein mitään. Arvoa eikä veli. Arvon mekin ansaitsemme. Ja seiväs kankia. Hähähähä.
näköjään siinä tuossa. Tuossa taisi olla joku kuitu. Tuossa on ne koivut. Tuossa sitä on joku kuitu. Oliko tässä kuituja vai hakkasinko minä vaan ne pois siitä? Ei siinä kyllä oo. Vai mitenkään sinne? No, mä näen ne. Ei mä olla. Katoota minusta, oliko tässä, oliko ne taisi olla kaikki vaan tuota, näyttäisin kyllä ne ottaa. Vittu kun sitä ei hohailua muista. Joo, ei sinne oo kun tuota. Joo, eiköhän ne nuo. Eiköhän ne ensin otta tuosta. Niitä on molemmilla puolilla. Se perruttaa, niitä ei sua. Nyt on kuorma, niin ajais tuohon. Sitten sopi perruttaa tuohon. Saattais olla viksunne täällä. Tähän väliin tämmönen tehdä. Raunio sen hyvin kovin syvälle passaa. Nuo otan tuosta tällä tavalla. Mä nimittäin sinä perrutan tähän, minä en niitä niää. Minä tuohon perrutan. Tuossa on kiviraunio on tuossa alla. Nuus. Oppa sii. Sitten otan nuo toiset siitä. Koivut on semmosia rotteloita on tarttu. Elähän nyt koppiin tulee. No.
helvetti, kun se lähtee kaikki aluskasville sun perkele. Eikä varmasti lähde tipaha pois, en varma. Antes jos pitäis olla mukana, niin et perkele sais mitenkään. Perkele tuo heinä sitten. Nyt lähti toinen. No nyt. Nyt on jo mukavasti homma. Ei perkele tule mitään. Nyt. On tuossa tukki ja... No! No! Elähän nyt jää kiinni! Elä roppa vittu! Ehkä perrutan tuohon ehkä parempina vastaneista. Vielä soppii tuohon kyikkiin. Käännetäänpäs kosla. Perkeleen paska on, tuossa on käsjarru, on vittu mikä apina saada. Pieksepkes. Ja tuossakin on vähän sen kuinu, ja minä en kyllä täyteen kuormaanta. Ja... Joo, niin. Niin, no se oli tarkoitus, että minä tästä menen sitten. No pitää ottaa uomuksella. Huomenna ottaa tuohon seuraavan kyyn. Ei siinä se mitään ne löytyy. Thank you.
siinä on tossa on tuo Vaneeri. Asser Vaneeri. Tässä kuituja tässä läjässä. No nyt tuolta oksat kassoutu. Ei siinä oo kun noita laskuksia. Ei on sillä tuolla. Helvetin lähtö aluskasvillisuutta matkaan. No onpas ne nyt sitkas perkele. Mä kun lähetän matkan, et oo sommoi. Nyt. Kyllä on. No ollaan. Sen hirveän paljon ne sopis. Painoa tuli nyt kun on nuo koivut siinä, niin ne koivut painaa. Tiivistä puuta, niin ne... Lähettäkö 5 akri tästä montusta nyt nousemaan? Pääsemmekö tästä kurjuudesta ennen ikinä? Annapas tuo ja tuo vai? En ruppe tuohon kuorman kanssa ennen ruuaa. Katsotaanpas minkälainen.
Joo, tässä on tuota kuituja. Ja sitten tuossa piti olla se tukkikin on tässä. Hetkinen, mitenkäs mä nyt kuovun? Tuon kuovun tuolta päin. Vai tiinkö mä sen tuki jo? No perkele. Tossa on aina kinnossa, kun tässä on helvetin paksu. Paksu tukki. Mitenkä minä perkele sen tein? Vai joku, kun minä taisin jo hakkeen sen. Minä tästä kevon sen tuonne päin. Mutta minähän vein sen sitten tänne päin. Vähän nyt tuolla on. No on tämä lumpekkö, vaikka et ei paljon on, niin se jo heti. Heti jo. Vastahanka. Ei se tässä ole. Se on jo tuolla pinolla se tukki. Tukkia tekee. Niin no perkele, minähän nostin sen tuohon. No niin. Tuossa on se tukki. Tämä perkele. Tämä on se tukki. No niin. Silloinhan ne tulivat siitä. Vieläkö tämä nauhoittaa? Taitaa nauhoittaa. Joo, pitää minä tein erillisen. Video on tuosta kuorman purusta. Nämä käyn huomenna, otan kuorman pohjan ja painun sitten tuolta kerran ne siihen. Tänään ei kerkki vielä, mennä tuossa kuorman purussa vähän. Tää on vaan kuorma kerrallaan poikki.